Ei tiedä, varmaan kato YouTubeen laittaa sitten. Hän on pyydikäs. Mitä? Älä! Älä, älä! Älä tee mulle mitään! Eikä. Oho, se oli... Eiku jaama, mutta se oli niinku ihan vaan perus savu. Mitä mä sanoin sitä perseilystä? You were a little out of line up there. Onko Flippenillä minkälainen fiilis? Tai ajatteliks sä tappaa kaikki vai mennä steltillä vai? Heads up, JC. Your brother Paul is on his way to meet you at the dock. The NSF is raiding the island and shots have been fired. I repeat, find Paul. I will monitor your situation from HQ. Oh. Hän on tyylikäs. Hän on tyylikäs. Cool. Cool. Hän on todella tyylikäs. Mä oon nyt Older Bomb. Older Bomb. Huippuagentti. Kyllä. Okei. Veli pitäis löytää. Vaikka semmos toista tota noin inventaariopaikkaa. I thought you were in Hong Kong. Welcome to the Coalition, JC. I might as well start using your code name. Think I'd miss my brother's first day? Didn't think you'd have a choice. What's going on? The NSF. They hit one of our shipments. A few of them got away, but we trapped the rest in the statue. What are we waiting for? Looks like a textbook assault. The NSF took one of our agents hostage. The bots are holding the perimeter, but my orders are to hold back and send you in alone. I think someone high up wants to see how you handle the situation. All I've got with me is a pistol and an electric prod. I don't mind a test, but Unatco better issue some hardware. Remember that we're police. Stick with the prod. It'll stun your opponents or knock them unconscious. A non-lethal takedown is always the most silent way to eliminate resistance. Just in case, though, Manderly wants you to pick an additional weapon. A sniper rifle, a gep gun, or a mini crossbow. Okay, mikä me halutaan? Otetaanko snipukivääri, raidetykki, vai tainnutusjoustus? Lyppini saa päättää. Mitä mä sanon tälle? Elikkä mennäänkö steltisti vai mennäänkö... Tapetaan kaikki vai mennäänkö sillä lailla, että pistetään kaikki nukkumaan? No... Me voidaan joka tiedä. Tapauksessa... Haluatteko te snipukiväärin tai ton noin singon mukaan? Singolla voi myös avata ovia. En mä tiedä, singo... Mä tykkään steltistä, mä oikein sellainen tykkään. Sinkojahan on meikäläisiltä. Snipu tai minikrossbow. Minikrossbow, okei. Okay. The crossbow. Sometimes you've got to make a silent takedown. Good thinking. With these tranquilizer darts, you'll have another non-lethal way to take down an enemy in addition to the prod. I get the idea. What's the first move? I'm going to give you a map of the island. If you can get to the north dock, a UNATCO informant will give you a key to the statue doors. He responds to the code phrase, iron and copper. You could avoid a lot of fighting, though, if you found a back way to the statue. I'll see how it looks on shore. Your primary objective is the makeshift command center the terrorists have installed at the top of the statue. But don't forget about Agent Harriman. We think he's being held on the ground floor. What are my orders when I reach the command center? Interrogate the leader. We don't yet know why the terrorists would risk an open assault. Terroristi. Oikealla kans yks. Edessä joo menee. Miten pitkälle tää ampuu tää crossbow? 20 metriä. Tullaan perässä. Tää onko toi liukuu sellainen paikka? On. Tehän siisti. Me parastaa vähän tuosta. Viaa tuolla näkyy pitkällä. Nää on onneksi aika sokeita. Oho! Mitä teit? Ammuin dartin tohon ruumiin. Miksi teit niin? Meidän oma tukikohta on tuo vasemmalla. Aha. Joo. Okei. Okay. Knife. Aha, tämmönen imuri. Joo, se imuri on siis taistelubotti, missä on konekiväärit. Joo. Ne on vähän ikäviä. Ne saa... Ne tarvis oikeesti se kepkanin.
Okei, eli ei kannata haastaa niitä ollenkaan. Jos on paljon lyijyä, niin sitten, mutta niin räjähteillä. Joo, mitäs siellä, kun siitä käännette vasemmalle ja sitten vielä vasemmalle, niin mitä siinä niinku on sitten? Varo sinä sitten botti, että... Siinä on vartija. The NSF put a commercial grade security bot in this area. You can either avoid its patrol route, or, if you're feeling lucky, try and take it out with the EMP grenades or explosives. I wouldn't recommend taking it on with small arms. Duly noted. Onks tämmöstä Neo ja yks pummi täällä tekemässä tehtävää? Joo, juurikin. Nyt se kääntyi pois. Missä se botti on? Partio vasemmalla seinällä tulee kohta. Joo, kyllä tää on vähän ehkä Matrixista ottanut vaikutteille. Jep. Tulee vittu! Sulla ehkä sua kohti. Miksi mä en pääse ylös, saatana? Mitä? Saatana, runkkari. Vittu. Siitä on liitallista. Saatana sentä. Mä yritin tehdä niinku noussu ylös, kun mä painoin. Flärjää. Se botti tulee tänne, mennään vaikka tähän piiloon. Flärjä löyty. Ammuista. Mulla on kans nyt Trank Dart Crossbow. Crossbow. Sä ammuks sä bottia? Mä kuolin. Shot by NSF terrorist. Aha. No, sä kai herät henkiin tai jotain. Joo, ei paska. No, voi ei. Hän on maissa. Mä otan sen kaikki kamat. Okay. Sitten, pääsekö flipperi takaisin peliin? Hetkinen! Mä näytän ihan samalta kuin te. Joo. Paitsi että sulla on valkoinen tukka. On jotain kehitti mut Windowsiin. Nyt mä oon takas. Joo, sä oot. Onko se mun ruumilla tuo jotain? Se on tulossa takaisin se snipu. Jos mä ammun sitä, niin... Otetaanko se... Nyt se tulee. Who was that? I didn't see a uniform. Fascist. Joo, otetaan. Tossa ei ollut ilmeisesti luoteja tossa. Okei, okay, me saatiin elävänä. Mä sain yes. Snipukivääri. Loistavaa. Haluatko sä sen? Joo, tai no mulla on hetkinen, onks tässä dartteja tässä? Eiku joo, ne on loppunut. Elikkä... Mä en pysty niinku oikeesti siis... Jos tiputat mulle sen tränkilikkaan, niin sen joo. Joo, se pyssy. Mulla saattaa laamuksi. Tossa. Joo, tää on taas tätä sitten. Okei, mitä? Tuossa on yksi noitten laatikoiden takana. Ja se on tossa se meidän kontakti. Okei. Se voi näyttäytyä punaisena siltikin. Sitten kun menee lähelle, niin se saattaa ruveta puhumaan. Oliko vaan tainnutustikkoja? Mulla ei sitä crossbowia enää. Jes. Mulla on Trank Dartti, että mä voin... Tosin sikareita. Toinen noista on vihreä. I saw some take him out. Hei, mitä tää hetkä tekee? Ai sekin oli vihollinen. Mä ajattelin, se kontakti. Kontakti on varmaan tuo venepajassa. Tiedot vaan. Mitä on tää kontakti? About time you showed up. Toi on se bomber. Statue is copper on an iron frame, right? Password's enough, pal.
Don't think you know something about the lady I don't. My dad did tours out here. I heard that you can get me inside. Depends. You get your man out, take back the statue, whatever. But I know the commander and I don't want to see him get hurt. Here's a picture so you don't make a mistake. You can't trust me. I can't promise. In the line of duty, I may have to use force. You can trust me. You can trust me. I'll take your word. Here's the key to the front entrance. The commander's not much of a soldier. He'll surrender as soon as he sees you. I need him alive because he's my main contact at the NSF. If he's dead, I don't have much of a business. Thanks. Tääkö se mun thug-hahmo on? Tähän ihan naurettava. Näytetään haluaa. Ah! Täällä on joku nainenkin. Täällä on joku nainenkin, joo. You with Philbin? Mitä? I get a cut nainen. For bringing him over. Tell me what you know about the NSF operation. Oh. Kuka on Gary Savage? I'm not high level. The more elite troops, they're the ones that took over the ship and unloaded it into speedboats. I think we're supposed to be a diversion. A ship? That's all I know. The commander gave me a 10mm clip, a box of 30-06 ammo, and some crossbow darts, and said keep your head down. Like I'm gonna take on your NATCO troops. Wanna? You can have the clip for 175, the 30-06 for 300, and the darts for 50. But if I was you, I'd avoid a head-on attack altogether and not even use the key Philbin got. I'd go in the statue from the back. Less security that way. Joku pyörittelee ruoria siinä samalla. Joo, dartteja voisi tietysti ostaa, ne tainnutusdartit on aina... Mulla on joku glitchi nyt tässä, mulla ei näy noita vastausvaihtoehtoja. Mulla näkyy vaan että sen voi valita se, että siinä tulee tämmönen sininen palkki, mutta siinä ei näy sitä tekstiä. Mä en tiedä mitä mä painan noista. Kävele vaan. Ui! Pidä sitä piikillä. Mitä? Älä tee mulle mitään! Joo, mä ammun katso sitä kaksi kertaa jalkaa siinä vaiheessa, kun sä paljastut. Miksi se kääntyi mua kohti? Se kuuli jotain. Sen piti mennä tänne näin. Sen piti mennä tänne eteenpäin. Se kuuli jotain. Satana runkkari. Haluatko mun 10mm pistoolinammuksia? Kyllä kiitos. Joo. Tai no, ota vaan Nikolan. Mulla on niitä jonkin. Mulla on 26 luotia ja mä yleensä ammun vaan kaksi kertaa jalkaa. Mulla on 5 luotia. Sitten jos tarvii tainuttaa joku, niin mulla on tässä tämmöstä. Tässä on ne luodit muuten tässä vieressä. Niin, tossa no. Yes. Hyvä. Tulee. I got this one. Ai mulla oli latauksia tossa enää. Mä vaan menin sinne ja tuijotin sitä kyrpään suoraan. Joo, ei tää crouchi ei toimi oikeesti. Tää ei toimi. Fuck. This power box must have been damaged in the raid. Don't cross through the arcs. I'm also picking up an EMP field here. If you're not careful, it'll suck away your bioelectrical energy. Hei, mun hasmat suitti. Ahaa. Eli pääsit sä tosta sähkö... ...hommasta läpi vai? Miltä mä näytän nyt? Samalta, ei ku... samalta kuin ennen. Eikä. Sudden heart attack. Flippin was mashed. Flippin was mashed by electrical current. Mä laitoin hasmat suitiin, mä luulin, että... Eikö se ole johonkin... Onks mihin se on sitten? Eikö se ole johonkin niinku tämmösiä... kun on... Mitä näitä nyt on?
radioaktiivista tai tämmöstä. Tai muuta haitallisia aineita. Niin. Jos katsotte tuota etuoveen vasenta puolta, niin siinä on tollanen tietokoneyksikkö, jonka voi hakkeroida. Eli niinku kun potti on käynyt tossa noin, mä ehdotan, että Henksi menee ja hakkeroi ton tietokonesysteemi. Ah, potti tuli. Joo. Pysy sitten noista kameroista. Kameroista tosiaan. EMP-granaatteja ei nyt meillä satu olemaan. No passa kiertää. Joo, potti ajelee nyt pois. Nyt voi mennä. Siippaile tuohon noin vasemmalla puolella tuota oviaukkoa, niin siinä on toi tietokone. Mä vartioin ton potin suuntaan. Username password. NSF001 ja Smaster State, se pitäis... Potti tulee kohta. Nyt se... tulee sinne. Joo, log se... in. NSF001. Joo, mä pääsin sisään. Jees, hyvä homma. Potti tulee. Sait ovet auki. Piiloon. Joo. Okei, sekin toimii tietysti. Joo, täällä on yksi vihollinen. Kukaan ei huomannut mua. Sä pistit turretit ampumaan vastustajan. Nyt se turretti ulkopuolella ampuu tuota pottia. Joo, pistin. Ja tuhossa. Pistin, yes, hyvä. Aika nice. Pistin kaikki niinku, käytännössä käänsin kaikki ylös alasin, niin tavallaan sitten niinku meidän eduksi kaikki. Mä oon sitten noita vartijoita kattaa varmaan. Joo. Laitikon vai tainotetaanko? Mä laisin Flaren, toisenkin Flaren. Tässä vaan yksi tyyppi partio tätä. Tulee Henksiä, yläkerrassa on toinen. Eli jos sen saisi vasemmalla puolella olevan tyypin, joka tulee Henksiä kohti, niin... Joo, mä voin hiippailla sen taakse kohta. Joo. Nyt se kääntyy. Musta piikillä mä sitten. Hiippailen. Who was that? I didn't see a uniform. Noi, kaatu. Melkein. Täällä on muuten medikitti, jos jompikumpi haluaa. Ton takia mä tykkään puhua pampusta. Siitä ei loppu batterit. Okei, mä otan medikitin mukaan. I think Gunther is being held behind this laser-triggered alarm. If you don't want to set off the alarm, you can either hack the control panel in the doorway or find a way around. My blueprint of the statue shows a few air shafts. Public banking terminal. LAM löytyy. Eli LAM on tämmönen heitettävä miinakranaatti, minkä voi magneeteilla kiinnittää seinään. Pistän demolitionin itse asiassa pistettä. Laseraidan takana on yksi vartija. Saatko sä hakkeroitua tuon laseraidan? Tuolla on myöskin oikealla puolella on pankkiautomaatti, jonka voi hakkeroida. Sohän löytyy. Sanoppas vielä, millä mä hakkeroin tuon laseraidan. Jostain pitäisi löytyä joku tietokone pääte. Tässä on... Opetaanko me tuolta ylhäältä se äijä? Joo. Hoidellaan vaan. Nyt se huomas. Juu.
huomattiin toi... tuossa on tuo pääportaikossa on... kamera ja tykkitorni. Onko joku pippuri sumutte itellä? Kyllä, kiitos. Kamerat pitäisi olla kytkytty pois päältä. Tosin mä... Niin. Ja sitten turretit on vastustajia. Okei. Eli toi... Mitenköhän tuon laserainan saisi pois päältä? Mä löysin PS20-aseen. Se on kertakäyttöinen plasma-ase, mikä menee taskuun. Okei. Se on aika väkivaltainen. Se on yllättävän tehokas, mutta niitä niinku... on aika päähän. Eli mä tarkistan vielä nää kameran tilan täältä ulkoterminaalista. Niin, että... hei, tässä on kontrollipaneeli. Mä saan avattua ton laseraidan. Siinä oli, kato, laseraidan vieressä on kontrollipaneeli, niin... tai saisin... Ei teillä olisi multituulia kummallakaan. Multituuli niin, ja kaljapulla. Ja me päästiin ilmeisesti... Me päästiin takaavasta sisään. Ja soija ruokaa kanssa löytyy lakia. Tää jatkuu vielä tää. Okei, haluatko katsoa sinne? Mä voin käydä tsekkaa, mitä täällä. Tää on lukittu, mä voin avata lukon yhdellä lockpickillä. Jos tarvitaan. Aha, täältä löytyy ton ATM:n akkontti ja PIN-koodi, mutta sillä nyt ei enää mitään väliä, kun mä häksäsin sen. Okay. Yes. Sitten täällä on joku ovi, joka johtaa... Aha, tää on vaan joku vara. Tässä on niinku laatikoita. Täällä on yksi vartija näkyy, mutta tässä on laatikoita tiellä, niin... Mennäänkö sieltä? Tästä eikä pääse. Tää on tota... Nää todennäköisesti johtaa samaan tilaan. Okei. Jos mä tiivikoin täällä oven auki. Joo. Saisinkohan mä tonne jotenkin äänettömästi ton... Ei mulla ole mitään... Tai sitten... Eiku hetkinen. On mulla dart. Mä oon saanut semmosen jostain. Mä koitan... Ja mä voisin täältä koittaa laittaa ton... vihollisen matalaksi, mä ammun siihen vähän tartteja. Jos sä hoidat sen, niin me hoidetaan tää partioiva vihollinen täällä. Mites Flippeni? Se voi olla muuten, että se on sama vihollinen. Okei. Okay. Mikä se on se se flashlight? F12. Funktionäppäin. F12. Näppäimistöstä. Mä en näe sitä täällä näppäimistössä. Kyllä useimmissa kannettavissa se on. Siis... siis... Palestuttiin. Mä ammuin siihen dartin. Niin minäkin. Miksei se... Miksei se kaadu? Alarm activated. Tulee. Se on luonut. Mua ammutaan täällä. En mä vittu löydä, siis mitä? Sä et löydä sun näppäimistöltä. Ei vaan, mikä sen nimi on täällä? Onko se flashlight vai? Missä täällä? No siis... Keybindeissa. F12 sen pitäisi olla.
Niin, mut siis... Siellä tota muuttaa sitä. Custom, jos vaihtaa niitä nappeja, mikä millä nimellä se löytyy sieltä. Se olisi ollut, niin se olisi ollut tossa se terminaali tossa niinku. I know I heard something. Joo. Gunther's in that room. We're busted. Tää vittua, mistä mä oon mukaan? Se on turretti. Se partio on vihannut Suomessa. Näytän savua tonne. Niin. Onko se jotain mahdollista tallentaa? Ei. Sä pistit sinne sinappikaadua. Oho, se oli eiku niinku ihan vaan perus savugranaatti. Niinku mä sanoin, sä heitit sinne sinappikaasua. Joo, mä... Joo. Okei. Mä käyn veskissä, mä tuun kohta. No mä tilanne nyt. Joo. Hei! Eli siinä on... Mikäs takaisin käytävään? Mä voisin kokeilla lamilla räjäyttää ton oven auki. Ja mahdollisesti ton tykkitorni. Okei. Okay. Eli näitä käytetään oven avaukseen. Ja ovi on auki. Noniin. Onko siellä joku laaserviltä vieläkin? Ei oo laaseria enää. Joku vois mennä puhumaan Güntherille. Onko tuo turretti vielä käytössä? Saattaa olla muuten. Eli sillai nopeesti vaan ohi. Noniin. Glad you're not hurt, agent. Command should not have left us to be surrounded. Risk is part of the job. I think you lucked out this time. Agent Navarra and I were ready to go in, but for no reason they said pull back. I do not retreat. Please give me a weapon and move out of the way. Kunnon saksalainen. Näette sitten nää tota kysymys, eiku vastaus tota valikon tässä? Ei nähdä, mutta kuullaan toi dialogi. Kun mä en tiedä yhtään, kun tässä ei näe yhtään niinku tekstiä, mutta tässä näkyy vaan nää niinku siniset palkit. Niin mä en tiedä yhtään, mä joudun vastaan ihan sokkona tällä, mutta mä nyt vastaan jotain. Haluatko sä antaa sille pistooli vai ei? As you wish. Take my pistol. Joo, that will be adequate. I will secure this level. Mä oletin, että kyllä on yläpuolella ja ei alapuolella. Oikein. Nyt se lähtee rampoilemaan tää tyyppi. I will clean out the low level. Eli otanko mä nyt sitten elävänä vai? Mun puolesta joo. No jos mä vaikka tainutan ja sitten sä kajotat sitä päähän. We got the whole supply. You can see the ship's lights crossing the bay. Guess y'all were right. So why aren't we pulling out? Mike's on the ship. Badass. Yeah, we don't have enough men to protect what we've got. That's what JoJo wants. Yeah, I know. How's a guy with a tattooed forehead get to be an NSF colonel? Pardon me, but back in Alabama, we wouldn't let a man who wears earrings plan a military operation. I'd watch what I say about JoJo. He's got a temper. He's a punk and he's gonna get us all killed. The NSF is strong because it represents everyone's interests. Mä voisin kaasuttaa noi tällä kemikaalisella sammuttimella. Piste pois. I know I heard something. Näin se hoidetaan. Se oli koosta. Löytyykö mitään mielenkiintoista? Granaatti seinässä. Okei. Okay. Mä voisin yrittää ottaa sen. Mä tiedän, että Henksi tykkää näistä. Pitää vaan lähestyä tarpeeksi hitaasti. Oi. Oo. Oh. Oh, taas. Mestari. Se itse käyttää sitten. Sitä voi käyttää. Se voi pistää seinään. Joo. Okei. Okay. Nice. Portaat taitaa olla täällä ylhäällä tosi, mutta... Tai siis sisällä. Onks täällä... Okay. Pääseekö täältä ylös? Joo, täältä pääsee ylös. Täällä on portaat sisällä. Oli tossa vieressä. Mä koitan ottaa räjähdettä. Sä otat, koitat ottaa räjähdettä. Katsotaan miten käy.
Pois. Ai että liian hitaasti pitää. Tää meni taas ihan kympillä. Pois sieltä savusta. Onko varmaa, ettei pidä mennä nopeammin? Sitten kun se alkaa piipittää, niin on kiire. Oi vittu! Ei vitun! Ei vitun vittu sen! Siellä se on kuolleen. Siinä se on kuolleen jo. Siellä on. Joo. Vittu mene alas! Pitää välillä mennä tulee. Niin mä luulin, että siinä rynnäkällä. Joo. Pikkaa. Mä voin mennä edeltä. Easy. We want you to take this one alive and conscious. Find out what you can about the shipment, then turn him over to one of the troopers. Täällä se on. Don't shoot. I surrender. So you think you know better than FEMA what to do with this month's ambrosia shipment? You're too late. It's on its way back to the people, and you can't do a damn thing about it. Ai niin, mulla ei näy nää kysyä vastaukset. Paino vaan sattumavaraisesti jotain. No, yleensä toi ylempi on jotenkin. Except send you back to the people in a body bag. I am the people. Mitä? Tää ei ollutkaan. Mitä piti ottaa elämänä? That might have been over the line, JC. I don't know. Better head back to base. Mä olin itse asiassa oikeassa ampua se itse. Mä ajattelin, et niinku mä haluan ampua se, niin. Sen verran vituttaa, et oli. Okei, täällä on nyt omia paikkoja. The chief finally let us loose. We were right behind you and cut through them like a hot knife through butter. Jouma. Se oli hieno rynnäkkökivääri. You were a little out of line up there. I don't understand. You could have learned a lot from the leader. He wasn't cooperative. Alex said something about the ambrosia shipment. They captured a boatload of ambrosia, the plague vaccine. We might have found out from the leader where they're taking it. So they just disappeared? We don't know their location? Manderly will brief us shortly. You better get to his office on level 2 and report for duty. Niin kuin näkyy, niin tää peli yllättävän hyvin mukautuu siihen sun tekemiin juttuihin. Leikitään, että Jetsen, mikä tätä... Mikä tän tyypin? J.C. Dentoni alkoi vituttaa sen tyypin naama ja sit se vaan halusi ampua sen. That's a valid reason. I thought Gunther was a goner. It's my first day too. I'm pretty excited. I was in your class at the academy. You probably don't remember. Mitä mä sanoin sitä perseilystä? Stoinko mä jotain, että mä en oo perseilystä? Manderly's office is on level 2. He's expecting you. Loistu. Reporting for duty, sir. The man himself. Splendid. Do you accept my apologies about the situation topside? A refreshing change from the academy, sir. The academy, yes. I thought they were teaching you discipline there. Don't ever kill a prisoner against my orders again. Clear? Clear, sir. Don't despise training, my boy. Even you would be worthless without the shaping touch of drills and studies. So the NSF... The Med Center? You trying to kill me? Mitä? Mitä tapahtuu?
Apua! Ai! Eikä! Mitäs se menikään se Nikola se perseelle? Mitäs sä olit sille, että vois koittaa keskittyä siihen?